Jeremian kirjan luku 23. Minä luen tästä luvusta 3 jaetta. Mainitsen niiden numerot sitä myöten, kun niitä luen. Jos sinulla on Raamattu mukana, niin minä toivon, että sinä et ainoastaan itse lue kanssani sitä, mitä sanaan on kirjoitettu, vaan myös näytät vierustoverille, jotta hän voi katsoa kirjoitettua sanaa sinun kanssasi. Jeremia 23, jae 18. Mutta kuka on seisonut Herran neuvottelussa ja nähnyt ja kuullut hänen sanansa? Kuka on tarkannut ja kuullut hänen sanansa? Minä jatkan lukemista, mutta huomaa yksi tärkeä kohta tässä jakeessa. Kuka on seisonut Herran neuvottelussa ja nähnyt ja kuullut hänen sanansa? Päivät tulevat, sanoo Raamattu, jolloin me emme ainoastaan lue ja kuule profeetallista sanaa. Me näemme sanan. Mitä se tarkoittaa? Se tarkoittaa sitä, että sana toteutuu meidän edessämme, meidän takanamme, meidän sivuillamme, meidän allamme, meidän päällämme. Me emme pysty elämään ilman, että jos meillä vain on voidellut silmät, niin me näemme, miten sana toteutuu. Ja me näemme ja tunnemme ajan, jota me elämme. Ja 22. Jos he olisivat seisoneet minun neuvottelussani, niin he julistaisivat minun sanani kansalleni ja kääntäisivät heidät pois heidän pahalta tieltään ja pahoista teoistansa. Jos. On mahdollista ilmoittautua Jumalan palvelijaksi, jopa hänen salaisuuksiensa käsittelijäksi, ilman että me seisomme hänen neuvottelussansa. Ja silloin meillä ei ole annettavana sitä, mitä tämä aika tarvitsee. Kolmessa viimeinen tekstin jae numero 28. Se profeetta, jolla on uni, kertokoon unensa. Mutta se, jolla on minun sanani, puhukoon minun sanani uskollisesti. Nämä kaksi kulkevat käsi kädessä. Jumalan kirjoitettu sana ja se puhuttavaksi annettu ilmestyssana, joka on kunkin hetken erityistä leipää, jota Jumalan kansa kunakin nälkänsä hetkenä saa syödä. Nämä kaksi yhdessä, kirjoitettu sana ja profeetian sana, seurakunta profeetiassa esille tuotu sana, ne saavat kuulua yhteen myöskin meidän elämässämme tänä aikana. Tammikuussa 2008 Jerusalemissa tapahtui jotakin, jota tietoni mukaisesti vain israelilaiset tiedotusvälineet toivat julkiseen tietoisuuteen. Presidentti George Bush oli saapunut valtiovierailulle Israeliin. Ja monien
virallisten tapahtumien ja puolivirallisten tapahtumien joukosta kuhavat kaksi aivan erikoista tapausta, kuten sanoin, joista maailmalla tuskin mitään tähän päivään mennessä tiedetään, mutta jotka Israelissa herätivät laajaa huomiota. Minulla on metreittäin palsta tekstiä Israelin sanomalehdistä, jossa näitä kahta ilmiötä käsitellään. Mitkä nämä kaksi ilmiötä ovat? Ensimmäinen ilmiö on se, että presidentti Bush saa rinnallensa Jerusalemissa edellisen Ison-Britannian pääministerin Tony Blairin. Ja nämä kaksi miestä Israelin pääministerin Olmertin johtamana laskeutuvat tammikuun 11. päivänä Jerusalemissa syvälle maan sisässä olevaan niin sanottuun profeetta Sidkian luolaan, jossa ovien sulkemisen ja ovien luokse asettuneiden konetuliaseen varustettujen Israelin parhaimpia tiedustelupalveluja edustavien parhaimpien miesten vartioidessa, että kukaan ei seuraa näitä miehiä ja heidän mukanansa olleita Sidkian luolaan, alkaa tapahtua kummallisia asioita. Yhdysvaltain presidentin, Englannin edellisen pääministerin ja Israelin vieläkin toimessa olevan pääministerin isäntänä on Israelin vapaamuurariliikkeen korkein mestari. 33. asteen mestari Israelin, samalla myös maailmanlaajuisen juutalaisen vapaamuurariliikkeen korkein hallitushenkilö. Israelin lehdet kyselivät tämän tapahtuman jälkeen, mitä kummallista suljetussa luolassa oikein tapahtui. Tähän päivään mennessä vastauksia ei ole tullut, mutta ymmärretään, että syvällä Jerusalemin katutason alapuolella, pyhän maan multien syvyydessä, suoritettiin jotain okkultistisia rituaaleja, joiden sisältöä, kuten sanoin, ei kukaan tähän päivään mennessä ole saanut selville. Toinen asia, joka myöskin on Israelin tiedotusvälineissä ollut vahvasti esillä, on se, mitä tapahtui illallisilla, joiden kunniavieraana on presidentti Bush. Illallisten huippuhetkenä, jolloin erityisiä kunnianosoituksia ja niihin liittyviä puheita on ohjelmaan merkitty pidettäväksi, presidentin eteen astuu kolme jo aivan ulkoistenkin piirteittensä kautta. Voidaan ymmärtää, että näin on mitä korkea-arvoisinta juutalaista rabbinistista auktoriteettia. Nämä kolme miestä, tässä ovat heidän nimensä. Yksi, rabbi Adin Steinhaus, joka on juuri joitakin aikoja sitten perustetun Israelin Sanhedrinin johtava rabbi. Mikä on Israelin Sanhedrin? Israelin Sanhedrin on juutalaisen valtion ja juutalaisen kansan korkein hengellinen auktoriteetti. Jos muistan oikein, se koostuu 70 miehestä tänään.
Nämä 70 miestä edustavat kaikkea juutalaista hengen elämää yhdeltä laidalta toisella. Israelilla ja juutalaisella kansalla ei ole ollut Sanhedrinia sitten Napoleonin päivien. Nyt sillä on. Ja tämän juutalaisen korkean hengellisen neuvoston tehtävä esimerkiksi on huolehtia siitä, että Morian vuorella mahdollisimman nopeasti on Jumalan temppeli, jossa toimitetaan uhreja. Temppeliä Morialla ei ole, mutta kuluneena pääsiäisenä, ja tästä hyvin, hyvin vähän tiedetään maailmalla, temppelivuorella tapahtui jotakin. Sinne salakuljetettiin juutalaisten pappien kanssa lammas, jota oli pidetty kaikkien Mooseksen kautta annettujen Jumalan asetusten mukaisessa karanteenissa, ja oli todettu, että tämä lammas on todellakin kaikessa täydellinen. Missään se ei ole puutteellinen, se kelpaa ja se sopii uhriksi Israelin syntien edestä. Ja pääsiäisenä samaan aikaan, jolloin perinteisesti, kun temppeli oli vielä olemassa, juutalaiset surmasivat satoja tuhansia uhrieläimiä, joiden veri laskettiin alttareille sovitukseksi kansan synneistä. Täsmälleen samalla kellon lyömällä Morian vuorella, temppelivuorella, ilman että muslimien temppelipoliisit pystyivät tähän puuttumaan, salaisesti viilettiin kurkku auki tältä uhrilampaalta. Sen veri vuodatettiin temppelikalliolle. Ja tämän Sanhedrinin edustajat vannoivat, että kenties jo vuoden kuluttua pääsiäisenä temppeliä rakennetaan Morian vuorella. Sanhedrinin johtava rabbi oli yksi näistä kolmesta miehestä. Toinen mies, hänkin rabbi, oli nimeltänsä Haim Ritzman. Ja hän on mies, joka on jo Israelin uskonnollisten piirien toimesta valittu ja asetettu tulevan Jerusalemin Jumalan temppelin ylirabbiksi. Ylimmäiseksi papiksi, niin kuin me sanoisimme Raamatun kieltä käyttäen. Hän on toinen mies tuossa kolmikossa. Kolmas mies on nimeltänsä tohtori Gadi Eschel. Hän edustaa koko maailman juutalaisen diasporan kongressia. Muista, meillä on Suomessa 1500 juutalaista. Suomen juutalainen yhteisö kuuluu tähän kansainväliseen juutalaiseen diasporakongressiin. Ja tämän yhteisön arvovaltaisen edustaja on yksi näistä kolmesta miehestä, jotka astuvat presidentti Bushin eteen. Presidentti Bush nousee. Nämä valokuvat ovat Israelin lehdissä tammikuussa julkaistuja. Mitään salaisuutta tässä ei ole, mitä puhun sinulle. Vain se, että missään maailmalla ulkopuolella Israelin näitä kuvia ole koskaan julkaistu. Presidentti Bush nousee näiden kolmen miehen edessä kuulemaan heidän kunnioittavaa puhettansa. Ja minulla on tämän puheen runkoa, myöskin kuvia näistä tilanteista tässä raportissa, joka on kädessäni. Mutta minulla on nyt esillä vain yksi sivu tätä raporttia. Tässä raportissa on nimittäin kuvattuna kirjakäärä, jonka nämä kolme korkea-arvoista juutalaista rabbia ja teologia ojensivat presidentti Bushille. Ja ojentaessaan yksi heistä lukee tätä tekstiä, ja teksti alkaa tällä tavalla. Kunnioitettu herra George W. Bush, Amerikan Yhdysvaltojen presidentti. Herran iankaikkisen ikuisen Jumalan nimessä. Teille, herra Bush, Meesekin ja Tuubalin
ylimmäinen ruhtinas ja lännen johtaja. Tämä kirjakäyrä annetaan. Eikö ole pyörryttävää tekstiä? Miten ihmeessä tämä sijoittuu kaikkeen siihen, mitä me olemme oppineet, eikö totta jo aivan sieltä hengellisestä äidin maidosta Suomen seurakunnissa ja kristillisen toiminnan piireissä siitä, miten nämä sanat Mesek ja Tuuba liittyvät aivan olennaisesti erääseen määrättyyn raamatulliseen todellisuuteen, jossa otsikossa lukee Gogin sota. Gog, Magogin maassa, Roosin, Mesekin ja Tuubalin ruhtinas. Minne tahansa me sijoitamme tämän miehen ja hänen hallitusalueensa kartalla, niin ainakaan me emme sijoita häntä länteen. Niin kuin maailman juutalaisten kolmen korkeimman hengellisen johtajan kirjakäyrästä on luettavissa. Miten me selitämme tämän tällaisen? Hyvät ystävät, olen mies, joka rakastan juutalaista, olen hengellinen työntekijä, julistaja, joka lisääntyvästi elämäni vuosien aikana olen saanut uudestaan ja uudestaan ja uudestaan vihkiytyä sen valan täyttäjäksi, jonka annoin omalle hengelliselle isälleni, hengelliselle johtajalleni, edustamani työmuodon perustajalle Ensio Lehtoselle, kun hän sinä yönä, joka edeltää hänen lähtemistänsä sairaalaan Helsinkiin matkalle, josta hän ei koskaan enää saavu elävänä takaisin, kun hänen työhuoneessansa polvilla Jumalan kasvojen alla hän vannottaa minua seuraamaan eräitä elämän periaatteita, hengellisiä, suuria lakeja, jotta voisin kulkea hänen askelissansa ja täyttää sitä tehtävää, jonka hän jättää minulle. Yksi tärkeimpiä kohtia hänen vannotuksessansa minun kohdallani oli tämä. Muista, Leo, älä koskaan satuta kädelläsi juutalaista. Älä koskaan nouse Israelia vastaan. Siunaa aina Abrahamia ja hänen siementänsä, sillä kun sinä sen teet, niin Abrahamin siunaus kaikkinensa tulee sinun ja sinun edastamasi työn kohdalla. Vuosien aikana tämä vala on ollut joskus koetuksessa, mutta se on aina kirkastumistaan kirkastunut. Ja tänä päivänä voin sanoa näin, ei. On asioita, mitä ei voida puhua ääneen. On asioita, jotka ovat Jumalan ja yhden ihmisen välistä salaisuutta. Mutta minä sanon näin, Ruut ja hänen sanansa Noomille ovat samalla tavalla jokapäiväistä tekstiä raamatustani, jota minä luen perheeni kanssa. Sinun Jumalasi on minun Jumalani. Sinun kansasi on minun kansani. Mihin sinä menet, sinne minä menen. Ja missä sinä kuolet. Jos Jumala niin tahtoo, niin Israelin elämäksi minäkin tahdon kuolla. Kaikki tämä sanottuna vain sitä varten, että sinä ymmärrät, minä rakastan Israelia, minä rakastan juutalaista. Mutta siitä huolimatta minun täytyy olla avoin sille rakkaudelle ja tuon rakkauden takana puhuvalle äänelle, joka on Israelin pyhän ääni Raamatussa. Olethan sinä lukenut, mitä profeetta Jesajan kirjan luvussa 28 aivan valtavalla sattuvuudella meidän aikaamme ajatellen Jumala puhuu Israelille. Jesaja 28, koko tämä luku on profeetiaa tämänhetkisellä Israelin tilanteella.
Täällä puhutaan siitä, ja 14, miten Herran sana on kuultava pilkkaajien keskuudessa. Jumala jatkaa, teidän, jotka hallitsette tätä kansaa Jerusalemissa. Jerusalemissa. Oli aika, jolloin ei ollut hallitusta Jerusalemissa, joka hallitsee juutalaisia. 60 vuotta on ollut, mutta sitä ennen 2000 ei ollut hallitusta Jerusalemissa, joka hallitsee juutalaisia. Nyt on. Joten tämä sana Jesaja 28 luvussa on sana tähän aikaan, jota me olemme eläneet viikunapuun ihmeestä alkaen vuodesta 1948 alkaen tähän hetkeen, mitä me nyt elämme. Jumala sanoo, te jotka hallitsette Jerusalemia, te pilkkaajatte. Sitten hän jatkaa. Koska te sanotte, me olemme tehneet liiton kuoleman kanssa ja tuonelan kanssa sopimuksen, tulkoon vitsaus kuin tulva, ei se meitä saavuta, sillä me olemme tehneet valheen turvaksemme ja piiloutuneet petokseen. Sen tähden näin sanoo Herra, Herra, katso, minä lasken Sioniin peruskiven, koetellun kiven, kalliin kulmakiven, lujasti perustetun, joka uskoo, se ei pakene. Jokainen meistä tietää, kuka on tämä kivi. Messias Jeesus. Joten tällä profeetialla, niin kuin ymmärrät, ei ole mitään tekemistä Jesajan päivien kanssa. Ei mitään tekemistä sen juutalaisen historian kanssa, jota eletään esimerkiksi Jerusalemissa Jeesuksen syntymiseen saakka. Tämä profeetia on mahdollinen vasta siitä hetkestä alkaen, kun kallis kulmakivi Jeshua on annettu Israelin kansalle. Ja hänet annetaan tilanteessa, kun juutalaiset eivät hallitse Jerusalemissa, eivätkä siitä hetkestä alkaen koskaan ole hallinneet Jerusalemissa ennen vuotta 1948. Joten me olemme niin vahvalla perustuksella kuin voimme olla, kun sanomme tämä viittaus Jerusalemissa olevaan Israelin hallintoon pilkkaajana, jotka tekevät liiton kuoleman kanssa ja tekevät valheen turvaksensa, on profeetia tästä ajasta, jota me elämme. Tämän sanan valossa, rakkaat, minun on pakko todeta näin. Se, mitä tammikuussa 2008 Jerusalemissa koetaan presidentti Bushin vierailun aikana, ei voi olla mitään muuta kuin tähän astisesti yksi korkeimpia huippuja siinä pilkassa, jota rakkaat juutalaiset, sen peitteen alla, jossa he ovat, kuuntele minua nyt, sen peitteen alla, jossa he ovat sen tähden, että sinä ja minä saamme nähdä kirkkaassa valossa meidän vapahtajamme. Sen peitteen alla he elävät nyt ja he kulkevat edessä olevaa hetken kestävää pimeyttä kohti, jonka Raamattu tunnistaa nimellä Jaakobin ahdistus. Jaakobin ahdistus. Mikä oli Jaakobin ahdistus? Vanhan testamentin sivulta löydämme Jaakobin. Kysymme, mikä oli sinun elämäsi suurin ahdistus? Jos Jaakob olisi vastaamassa meille tällä paikalla tässä ja nyt tänä iltana, hän sanoisi näin. Se oli se hetki, jolloin minä menetin uskoni Israelin pyhään siinä määrin, että minä olin valmis polvistumaan veljeni Esaun edessä, sen miehen edessä, josta Uusi testamenttinen sanoo, että Jumala vihasi Esauta, mutta rakasti minua Jaakobia. Minä olin valmis ahdistuksessani polvistumaan veljeni Esaun edessä, sen miehen edessä, jota Jumala kiroaa ja vihaa, ja kutsuin häntä kahdesti herraksi minun suullani. Kun Raamattu puhuu Israelin edessä olevasta ahdistuksesta, se käyttää nimeä Jaakobin ahdistus. Mitä se tarkoittaa? Eräänä päivänä antikristus on Jerusalemissa. Ja antikristuksen edessä juutalainen kansa polvistuu ja tekee liiton hänen kanssaansa 7 vuodeksi. Kutsuu häntä herraksi. Ja nyt rakkaat, mitään sen kaltaista
mitä tammikuussa tapahtui Jerusalemissa. Ei ole 60 vuoteen rekisteröity viikunapuun valtion elämässä yhtään ainoata kertaa maailman supervallan ykkösjohtajan edessä ei ole osoitettu sellaista pimeyttä ja sokeutta hengellisesti kuin nämä maailman juutalaisuuden kolme suurinta edustajaa, voimallisinta edustajaa osoittivat, kun he kuvittelevat, että ensinnäkin Gogin ja Magogin alue on vapauden ja lännen alueelta löytyvä tilanne. Ja toiseksi, kun he ottavat tämän läntisen maailman, niin kuin he sanoivat, ykkösjohtajan presidentti Bushin ja nimittävät häntä Gogiksi. Kunnianarvoisa Gog. Se on pimeyden pimeys. Mutta niin myöskin se, että maan povessa Sidkian luolassa käydään okkultistisia rituaaleja Israelin pääministerin, Amerikan presidentin ja Britannian edellisen pääministerin läsnä ollessa. Ymmärrätkö, mitä aikaa meillä on? Olen joskus maininnut puheessani, miten eräs kokemus moninkertaisesti uudestaan elettynä on jäänyt mieleeni kokouksestamme Kuopiossa viime vuosituhannen puolella. Eräs pirteä savolainen mies tapasi tulla kirjapöydän tuntumaan, kun kokouksemme oli lopussa. Ja hän raivasi itsellensä tietä pöydän luokse yleensä sinne, missä olin itse paikalla auttamassa myynnissä. Ja kun hän näki minut, niin hän tuli oikein lähelle ja katseli, että kukaan ei kuule nyt kovasti, mutta hän kysyi, onko tietoa Gogin sodasta? Tämä kysymys toistui vuosien ajan, 10 vuoden, 15 vuoden ajan. Lopulta me sovimme niin, että kun veli aina joutuu tunkeutumaan ihmisten lävitse kirjapöydän ahtauteen, niin ei tarvitse tunkeutua. Hän vaan heiluttaa kättä minulle sieltä jostakin asiakkaiden takaa, ja minä heilutan takaisin ja huudan, onko tietoa vai ei ole tietoa. Hän on siirtynyt Herran Jeesuksen luokse jo eräitä vuosia sitten, mutta olen joskus sanonut näin, että jos tänä päivänä, en olisi Salossa, vaan olisin Kuopiossa, ja tämä veli tunkeutuisi joukkoa lävitse siellä ja heiluttaisi kättä, niin minä vastatessani hänelle en sanoisi, niin kuin olen kymmeniä ja kymmeniä kertoja huutaen sanonut, ei ole tietoa, vaan minä sanoisin näin, nyt on tietoa. Nyt on tietoa. Koska ystävät, kaikki tämä, mitä olet kuullut minun äsken sanovan, mitä olemme tuossa johdantopuheessani Iraniin liittyen maininnut ja näin edelleen, kaikki tämä tavalla ja toisella liittyy Gogin sotaan. Ja minä toivon, että minä en väsytä sinua näiden muutamien kymmenen minuuttien aikana, mitä minulla on, kun minä suoraan tunnustan sinulle, että tarkoitukseni tässä Raamatun tunnissa on ottaa esille eräitä asioita Gogista sanassa ja profetian hengessä. Muistatko tuon Jeremian tekstin, josta lähdimme liikkeelle? Me seisomme Jumalan neuvonpidossa. Me emme ainoastaan kuule ja lue sanaa, me näemme sanan toteutuvan, eikä Jumala pahastu siitä, että me saamme liittää myöskin unia ja näkyjä ilmestyksen toimivaa armolahjaa Uuden liiton seurakunnassa vuosituhansien takaiseen 100-prosenttisesti paikkansa pitävään Jumalan kirjoitetun sanan profetiaan. Näyt ja sana yhdessä, ne kelpaavat, kun ne lähtevät Jumalan neuvonpidosta liikkeelle. Tänä iltana mitä olen jakamassa kanssasi. Se on osa jotakin sellaista, mitä ilmeisesti, jos Herra suo, yli huomenna iltana Raumalla tulen ottamaan kuin jatkona esille. Jos sinä et Raumalle pääse, niin oma on menetyksesi, mutta jos pääset, niin tule.
ei ole tarkoitus mitään toistaa siitä, mitä sinä kuulet minun tästä aiheesta tänään puhuvan, mutta se, mitä minä puhun Googista tänään, sinun tarvitsee kuulla se. Ja siksi minä menen suoraan nyt eteenpäin. Goog. Älkäämme tehkö, hyvät ihmiset, juutalaisten virhettä. Älkäämme olko kuin presidentti Bush, joka kuulee, miten häntä nimitetään Googiksi ja hänen hallintoaluettansa Magogin maaksi. Älkäämme jääkö epätietoisuuteen, koska meillä on sana ja meillä on pyhä henki. Kuinka moni omistaa Jumalan sanan? Kuinka moni uskoo Jumalan sanaa? Kuinka moni on pyhä henki? Sinä kysyt, mistä minä tiedän, onko minulla pyhä henki? Jos sinä olet syntynyt uudestaan, jos sinä olet kristitty, jos sinun syntisi ovat anteeksi annetut, sinulla on pyhä henki. Kukaan ei voi olla pelastettu ilman, että hänellä on pyhä henki. Ja tämä pyhä henki sinussa tekee sanan eläväksi ja ymmärrettäväksi. Meillä on enemmän kuin juutalaisilla ja presidentti Bushilla Jerusalemissa tammikuussa. Menkäämme hetkeksi tuohon klassiseen Hesekiel 38 lukuun, jota ilman, jotkut sanovat, ei voida Googin sotaa edes käsitellä. Hesekiel 38. Katsele kanssani tämän luvun alusta, jakeesta 1. Ja luemme vielä myöskin jakeen 2. Hesekiel 38, jakeet 1 ja 2. Minulle tuli tämä Herran sana, ihmislapsi. Käännä kasvosi kohti Googia Maagogin maassa, Roosin, Meesekin ja Tuubalin ruhtinasta, ja ennusta häntä vastaan ja sano. Näin sanoo Herra, Herra, katso, minä käyn sinun kimppuusi Goog, sinä Roosin, Meesekin ja Tuubalin ruhtinas. Käyttäkäämme 2 minuuttia siihen, että me erittelemme nämä erisnimet toisestansa ja sanomme niistä jotakin muutaman 10 sekunnin verran kustakin. Kuka on Goog? Goog on ihminen. Hän on muutakin ja sinä kuulet siitä 10 minuutin kuluttua. Mutta Goog on ihminen, hän on persoona, hän on henkilö. Hän on poliittinen, sotilaallinen, taloudellinen, ehkä paljon muutakin oleva johtohenkilö. Hän on löydettävissä Maagogin maasta, kun tämä profeetia alkaa täyttyä. Mutta huomaa, hän ei ole Maagogin maan kansalainen. Hän ei ole Maagogin maan hallitsija. Sillä teksti jatkaa ja sanoo, hän on Roosin, Meesekin ja Tuubalin ruhtinas. Mutta hän on Maagogin maassa silloin, kun tämä kaikki alkaa tapahtua. Mikä on Maagogin maa? Laajalti ottaen, sen eteläkärki on Turkissa ja sen itäiset ja läntiset pisteet ovat niissä muslimitasavalloissa, jotka ovat entisen Neuvostoliiton 15 neuvostotasavallan eteläiset 5 tai 6 tasavaltaa, jotka kaikki ovat uskonnoltansa islamilaisia tänä päivänä. Se on Maagogin maa. Siis, kun Googin sota, sillä siitähän tässä on kysymys, alkaa, niin Goog, jonka nimen mukaan tämä sota mainitaan, löydetään Maagogin maan alueelta. Hän ei ole menettänyt sitä valta-asemaa, joka hän on Roosin, Meesekin ja Tuubalin ruhtinaan. Mutta hän on Maagogin maassa. Miksi? Siitä syystä, että Googin sodassa perusarmeija koostuu islamilaisista kansoista ja niiden keskeltä nousevista yksiköistä, jotka Allahin vihreätä lippua heiluttaen, Muhammedin käyrää sapelia käyttäen,
työntyvät, niin kuin Raamattu sanoo, Israelin vuorilla. Jos enää mitään muuta tiedä Gogin sodasta nyt, etkä kenties tule tietämään tämän jälkeenkään jostakin syystä, niin muista tämä, Gogin sota ei ole ensisijaisesti kommunistien eikä venäläisten, eikä tällaisten sota, vaan Gogin sota on Magogin maan asukkaiden, heidän ykkösjoukkueittensa hyökkäys Jumalan kaupunkiin ja Jumalan maahan, Israelin ja Jerusalemin. Ja tämä merkitsee sitä, että tuo sota on islamilainen muslimien hyökkäys juutalaiseen maailmaan. Mutta mitä sitten näistä kolmesta muusta nimestä? Roos, Mesek ja Tuubal. Minä jätän puhtaasti aika sitten tähden tuon ensimmäisen nimen käsittelemättä. Mutta jos sinä hankit ääninauhani kolmannesta maailmansodasta, joka on tuolla kirjapöydällä olemassa tänä iltana, yhtenä näistä neljästä nauhasta, jotka mainitsin, niin sinä tulet kuulemaan kenties elämäsi yllätyksellisimmän tietopakkauksen muun muassa siitä, kuka on Roos. Sinä tulet olemaan totisesti yllättynyt, kun sinä kuulet, että sana Roos viittaa muinaisiin Ruotsin niemimaalta lähteneisiin valloittajiin, jotka kulkeutuvat sille alueelle, jossa tänään ovat venäläiset. Käytä nyt mielikuvitustasi, pyhitettyä mielikuvitustasi. Ruotsista. Ei, minun täytyy katsoa, onko minulla dokumentti, mitä minä voisin lukea sinulle. Voi että sitä ei tässä nyt ole, mutta se on minun salkussa. Niin kuka löytää minun salkkuni tuolta kulman takaa portailta? Nimittäin, minä haluan lukea sinulle tekstin, joka on peräisin Ruotsin arvovaltaisimman tietosanakirjan sivulta, virallinen käännös suomen kielelle, kiitos, jossa sinä kuulet aivan hämmästyttäviä asioita, jotka liittyvät siihen, missä on Roosin varsinainen alkujuuri. Herra, auta minua nopeasti löytämään se, mitä minä etsin. Kiitos Jeesuksen nimessä. Ja tässä se on. Grimbergin teoksessa Svenska folkets underbara öden on tällainen teksti, joka on sitten otettu edelleen ruotsalaisen suurimman tietosanakirjan sivuille. Ja tässä se on käännettynä virallisesti suomeksi. Russia-sanan pohjalla ja siihen liittyvällä teorialla on ankara kilpailijansa. On esitetty, että Venäjän nimi olisi johdettu Skandinaviasta idän tielle ryöstöretkille lähteneistä varjaageista. Varjaagien pääosa lienee lähtenyt Sydänruotsista Mälarin alueelta, jonka vanhana nimenä oli Roslagen. Sen asukkaita nimitettiin rosseiksi tai ryssiksi. Siis borta i Sverige, förstår du. Varjaagivallan keskus oli etelässä Kiovassa, josta käsin Venäjä alkoi kasvaa vuoden 1000 tienoilla. Varsinaisen Venäjän valtakunnan katsotaan saaneen alkunsa vuonna 862 Ilmajärvelle syntyneestä Varjaagi ruhtinas kuningaskunnasta ja Novgorodista. Oletteko eläneet, vanhemmat ystävät, sitä aikaa, jolloin ei tullut mieleenkään, että Suomessa puhuttaisiin venäläisistä sanomalla, että ne ovat ryssiä? Muistatteko? Oletteko eläneet aikaa, jolloin ei voitu edes ajatella, että puhuttaisiin ryssän maasta?
Ja tosiasiassa on niin, että kaikki muut nimet ovat väärennyksiä ja tyhjästä luotuja. Alkuperäinen nimi itärajan takana oleville 1000 vuotta siellä eläneille, kasvaneille ja varttuneille kansalle, jota me nimitämme venäläisiksi, on kaikkien tietolähteiden mukaisesti ryssät. Sen tähden, kun ystäväni Viktor Klimenko teki viimeistä kirjaansa, joka liittyy hänen elämänkertaansa, niin Viktor mietti, mitä pistää kirjaan nimeksi, ja sitten hän päätyi tällaiseen ryssärokassa. Ryssärokassa. Ja antoi ymmärtää, että tuo rokka on tämä Suomen kansa. Ja hän on se ryssä, joka on siellä rokassa. Ja tekee joskus olemisen niin hirvittävän vaikeaksi meille suomalaisille kaikkine venäläisine piirteineen. Mutta tosiasia on tämä, rakkaat. Roos. Roos. Joka mainitaan ensimmäisenä Googin ruhtinaskunnan alueena. Roos on kansanalue, josta ei ollut tietoa 1700 vuoteen silloin, kun Hesekiel profetoi. Mutta varjaakin tulevat Ruotsista, eikä kovin kaukana Suomen itärajalta, niin pistävät pystyyn valtakunnan, joka on Roosin valtakunta tänä päivänä, ryssän maa. Ja Gog, tämä salaperäinen henkilö, joka tulee hallitsemaan paitsi Roosia, myöskin Meesekia ja Tuubalia, niin hänet löydetään islamilaisen maailman keskeltä sillä hetkellä, kun Jumala sanoo, huomaa perkele ei sano, Jumala sanoo, minä pistän suitset sinun leukoihisi ja vedän sinut sotatantereelle Googin sotaa käymään. Jumala tekee sen. Minä en pysty sanomaan tätä täällä tänään. Herra auta. Minä en pysty sanomaan tätä täällä tänään, mutta huomenna Raumalla minä ehkä, keskiviikkona Raumalla minä ehkä puhun tästä näin. Minä tulen osoittamaan, miten ainutlaatuinen Jumalan valinta on meidän Suomen heimon kohdalla. Miten Jumala on antanut Roosin muodostaa kuin eräänlaisen ilmassa ylitsemme kulkevan yhteyssillan Ruslagenin, Ruotsin alueiden ja sieltä tulleiden valloittajien, viikinkien ja muiden itärajamme toisella puolella tapahtuvan laskun kohdalla. Kuuntele, meillä ei ole siteitä ryssään. Meillä ei ole siteitä Roosiin. Googin ei koskaan tarvitse hallita meitä. Sama Jumala, joka antoi talvisodan ihmeen meille. Sama Jumala, joka varjeli siniristilipun, kun veljeskansamme saivat sirpit ja moukarit lippuihinsa. Sama Jumala elää tänään. Ja jos se on hänestä riippuvaista, niin hän antaa meidän säilyttää vapautemme, ei vain idästä, mutta hän voi antaa meille myöskin vapauden siitä orjuudesta, jota antikristuksen EU on laskemassa meidän päällemme lisääntyvästi. Mutta vaara on. Me olemme jo myyneet itsemme itään. Me olemme myyneet itsemme länteen. Ja nyt me olemme myymässä itseämme itään. Viktor Klimenko, jonka mainitsin, vuosia sitten, kun studiomme on vielä Harjukadulla Helsingissä, kristillisen keskuksen vieressä, se tarkoittaa vain meidän radiotyömme alkua. Viktor tulee Venäjältä suoraan studioon. Juttelemme yhtä ja toista ja sitten hän sanoi, Leo, minun täytyy nyt sanoa näin. Minä olen saanut herralta ilmestyksen siitä, millä tavalla Suomi miehitetään. Minä odotin, että sieltä tulee kuvauksia panssareista ja punanpäähineistä ja tällaista. Ja Viktor sanoi, Suomi miehitetään ryssän toimesta, mutta ei aseilla, vaan rahalla. Ja sanoi, Herra näytti minulle, kun minä teen matkaa Moskovasta Helsinkiin tänään. Herra näytti minulle, että kun valloittaja tulee itärajan toiselta puolelta, hän tulee
Suomen kansan avosylin vastaanottamana, koska hänen taskunsa ovat pullolla rahaa. Ja hän tulee Suomeen silloin, kun Suomen talous on sortumassa. Kun Suomen kodit ovat hajoamassa, koska ole rahaa maksaa velkoja. Hän tulee Suomeen silloin ja hän haluaa ostaa Suomen. Ja Suomi varokoon, ettei se myy itseänsä Roosilla. Mutta ymmärrä tämä, on side Ruotsin ja Venäjän välillä. On side Ruotsin ja Saksan välillä. Eikö se ole mikään pieni asia, koska Raamattu sanoo meille, että yksi Googin sodan kumppaneista on oleva Goomer. Ja Goomer on vanha nimi, lue juutalaista tietosanakirjaa, Jewish Encyclopedia, ota sieltä esille hakusana Goomer. Goomer on vanha nimi arjalaisille kansoille, jotka Mustan meren ääreltä vaelsivat Keski-Eurooppaan ja ovat germaanisen kansan perusjuuri. Ruotsalaiset ylpeilevät tuossa Lahden toisella puolella siitä, että me olemme germaanista, teutoonista juurta. Aivan. Mutta se on kummainen silta, mikä alkaa muodostua Roosin maan ja Ruotsin ja Saksan välillä. Kun aletaan ymmärtää, että Goomer on Googin rinnalla, kun käydään sotaan Jerusalemia vastaan. Nämä kaksi muuta nimeä. Roosin Meesekin ja Tuubali Ruhtinat. Roos on kansakunnan nimi. Sinä tiedät tämän nyt tässä vaiheessa. Nämä kaksi muuta nimeä ovat kaupunkien nimi. Katsohan, Roosin valtakunta jakautui aikoinaan kahden hallitusalueen valtakunnaksi. Läntinen puoli, sitä hallittiin Moskovasta. Ja itäinen puoli, jonka me tunnistamme nimellä Siperia, sitä hallittiin Tobolskista. Minulla on laatikkomäärän verran kopioituja sivuja, internetlähteitä ja muita, Geseniuksesta alkaen, ehkä aikamme suurimmasta, nyt jo edesmenneestä, mutta meidän kristillisen aikamme suurimmasta Raamatun vanhan testamentin kielten selittäjän, ymmärtäjän teoksista löytyviä lainauksia, jotka kaikki pyrkivät osoittamaan. Toki muutamia poikkeuksia löytyy, mutta sanokaamme 90% näitä lähteitä, mitä on käytettävissä, pyrkivät osoittamaan, että Meesek on juuri, josta johdetaan sana Moskva. Moskova, meidän suomen kielellämme. Ja Tuubal on sana, josta johdetaan Tobolsk, itäisen Roosin hallintokaupunki. Mutta kuuntele lisää. Tässä minun kädessäni on valokopio kirjasesta, hyvin ainutlaatuisesta Turussa Jalmar Rehnvallin kustantamasta kirjasta, kirkkoherra Nyynholmin mietteitä Googin sodasta. Tämän ruotsinkielisen tekstin ovat kääntäneet suomen kielelle saarnaaja Jaakko Ketola ja saarnaaja Akseli Skutnab, jotka kummatkin olivat vuosisata sitten vapaakirkon saarnaajia ja kummatkin joutuivat Venäjän keisarin määräyksestä vankilaan sen tähden, että käänsivät tämän tekstin ruotsista suomen kielelle ja pistivät sen levitykseen. Tätä tekstiä ei julkaistu Suomessa ensimmäisenä. Se julkaistiin Faklan-nimisen aikakauslehden toimesta Tukholmassa. Mutta sitten se käännettiin ja se pistettiin levitykseen Suomeen ja keisarin Venäjä pisti nämä kaksi Jumalan miestä, Ketolan ja Skutnabin, vankilaan. Tässä vihkosessa yhdellä sivulla, joka on valokopiona kädessäni niin siitä syystä, että minä en tarvelisi tätä vihkosta, joka on hyvin ainutlaatuinen ja hyvin, hyvin helposti kappaleiksikin kuluva. Täällä luvun 2 ensimmäisellä sivulla selitetään
sadan vuoden takaa näitä nimiä ja kuuntele, mitä tästä luen. Kirkkoherra Nyholm. Kymmenkunta vuotta sitten luin eräästä suomalaisesta lehdestä Siperiasta, muun muassa Tuubal-Irtis-vesireitistä, jota myöten päästään Siperian rautatieradalle. Sanottiin, että Tuubal on ikivanha kylä lähellä Siperian pääkaupunkia, joka on tästä kylästä saanut nimensäkin Tobolsk. Tuubal-nimi on siis vieläkin olemassa raamatullisessa muodossa Siperiassa, kirjoittaa kirkkoherra Nyholm 100 vuotta sitten. Ja Tobolsk, Siperian pääkaupunki, on saanut nimensä tästä täsmälleen raamatullisessa muodossa olevasta erisnimestä, joka on pieni kylä ison miljoona kaupungin vieressä. Rakkaat, me emme ole tekemisissä jonkun lumikki tai prinsessa Ruusunen tai tällaisen tarinan kanssa, kun me luemme Raamattua. Me olemme tekemisissä sen Jumalan kirjan kanssa, joka sanoo, että hän vaikuttaa kansakuntien kohtaloihin niin kuin vesipuroihin. Ja jos hän haluaa, että yksi kivi on vesipurossa, tuossa kohtaa se on siinä. Ja jos hän haluaa, että Mesek ja Tobolsk ovat paikoillansa, missä niiden täytyy olla, kun Gogin sota alkaa, niin ne ovat siellä. Niitä ei piru itsekään pysty siirtämään, vaikka mitä tekisi. Ymmärrättekö? Tämä on meidän ymmärryksemme tästä profetiasta. Jos sinä muistat, mitä sanoin otsikkona tälle Raamattu tunnille, niin käytin sanoja paluuta ei enää ole. Nyt minä voin sanoa sinulle, että alaotsikossa lukevat sanat Gogin sota sanassa ja profetian hengessä. Paluuta ei enää ole, rakkaat. Gogin sota lähtee liikkeelle mikä hetki vain. Mitä sinä sanot? Mikä hetki vain? Kyllä, itse asiassa. Kuuntele nauhani. Itse asiassa. Gogin sota on alkanut jo aikoja sitten. Se alkoi silloin, kun kommunistinen Venäjä otti Arafatin kaltaiset terroristit suojelukseensa. Ja alkoi kouluttaa heistä islamilaisen kansan harhaan johtajia yhtenä ajatuksenaan tuhota juutalainen kansa, vallata Lähi-itä. Se alkoi silloin. Minä mainitsen tuolla nauhalla 3. maailmansodasta, miten muutamia viikkoja sitten Ranskassa minun käsiini annetaan Duplessis-nimisen poliittisen historioitsijan ja lehtimiehen kirja, jonka aiheena, jonka otsikossa aiheena ovat nämä sanat, 3. maailmansota on jo alkanut. Ja mitä hän siinä osoittaa? Hän ilmoittaa, että hän ei jaa mitään uskonnollisia näkökohtia kenenkään kanssa. Hän ei ole kristitty, hän ei ole muslimi, hän ei ole juutalainen, hän ei ole mikään uskonnollisesti. Mutta kun minä katson kirjaa, kun minä menen sivusivulta kirjaa eteenpäin, niin minä huomaan, että esimerkiksi Danielin 11. luku ja ilmestyskirjan 13. luku saavat kuin kommentaarin siitä kaikesta, mitä tämä mies tuo esille 3. maailmansodasta, joka on jo alkanut. Mitä hän sanoo? Hän sanoo näin. Maailma on jo jakautunut 2 sodan osapuoleen. Yhdellä puolella on niin sanottu kristillinen maailma, josta hän sanoo näin, joka ei tiedä eikä tunne omaa identiteettiänsä, jolla ei ole mitään käsitystä siitä, missä ajassa eletään ja mitä kohti mennään. Toisella puolella hän sanoo, on islamilainen maailma, jolla on selkeä käsitys siitä, mihin ollaan menossa ja miten siinä mennään. Ja hän sanoo näin, käsitys on tämä. Väkivallalla, murhalla, verenvuodatuksella ja hävityksellä mennään yhden ainoan uskonnon diktatuuriin, jossa Allah on Jumala ja Muhammed, hänen profeettansa, joka tätä ei tunnusta, hänellä ei ole oikeutta elää. 231 sivua tuosta eteenpäin tuossa kirjassa tämä ranskalainen kuuluisa ykkösrivin poliittinen huomioitsija lehtimies kirjoittaa lukuluvulta dokumentaatiota siitä, miten todellakin 3. maailmansota on ollut jo käynnissä ehkä 30 vuotta. Mutta hän sanoo, sitä ei päästetä
lopulliseen vapauteensa, ennen kuin muutamia ennakkoasetelmia on paikoillansa ja sanoo, yksi tällainen ennakkoasetelma oli Neuvostoliiton hajottaminen. Miksi? Jotta saadaan selkeästi Neuvostoliiton muutamat eteläiset valtiot, jotka muutenkin ovat, hän sanoo, kuin puoli kuunsirpin kaltaisia, kuin muslimien pyhän miekan kaltaisella paikalla siellä kartan pohjassa, jotta saadaan nämä valtiot irti muista Neuvostoliiton valtioista, jotka eivät ole islamilaisia, ja saadaan rakentumaan perusvoima, joka hyökkää Israeliin. Se on, kun lukee se Raamattua, ymmärrä. Kun lukee se Raamattua. Uskallanko kertoa sinulle, mitä presidentti Putinista voin sanoa? Nykyisin, niin kuin tiedämme, hän on pääministeri, mutta tuo kaikki on julkisivua, kuka on mitäkin Roosin maassa. Kaukoidässä, Malesiassa muistaakseni, oliko Singaporessa, kuitenkin noilla saarilla, oli vajaa 2 vuotta sitten islamilaisen maailman suuri konferenssi, johon osallistuvat kaikkien niiden valtioiden edustajat, jotka ovat uskonnoltansa islamilaisia. Presidentti Putin matkusti sinne kuin salaa. Kremlin tapoihin kuuluu joka päivä kertoa, missä Venäjän presidentti kulkee. Kun hän matkusti tähän konferenssiin, kerrottiin, että hän on yksityisellä lomalla. Minulla on internetistä nämä sivut Kremlin pöytäkirjaa, jossa tämä mainitaan. Tosiasiassa Putin on maailman islamistien huippukokouksessa Kaukoidässä. Ja hänellä on puheenvuoro. Ja hän sanoo näin, minulla on teksti tuossa, olen etsin sitä juuri, se on tässä edessäni. Hän sanoo näin. Venäjä on yleensä tavattu silloin, kun puhutaan uskonnosta, niin nimeltä kristityksi kansakunnaksi. Hän sanoo, ja tapoihin on kuulunut täsmentäjä sanoa, se on nimenomaan ortodoksi kristillinen kansakunta. Mutta asiat ovat muuttumassa Venäjällä. Siksi minä pyydän, Putin sanoo, siksi minä pyydän huomioitsijan asemaa Venäjälle tässä islamilaisessa maailmankokouksessa, sillä on paljon mahdollista, että kun seuraavat kokoukset tulevat, niin Venäjällä on jo oikeus pyytää täyttä jäsenyyttä islamilaisessa maailmankokouksessa. Tajuatko sinä, mitä Putin puhuu? Hän antaa ymmärtää, että perinteisesti ortodoksi Venäjä kokee muutoksen sellaisena, että pelkästään syntyvyyden tähden, mitä äänestäjien määrään tulee 10 vuodessa tai tuolla tavalla, niin valta vaihtuu kaupungeissa ja territorioissa ja valtiossa. Muslimit ovat ykkösenä. Tiedätkö sinä, miten monta lasta Bin Ladenilla on? En tiedä, elääkö Osama Bin Laden vai ei. Jotkut sanovat, että hän on surmattu 1,5 vuotta sitten, en tiedä. Mutta tiedätkö sinä, miten monta lasta hänellä on? Sinä ymmärrät, me puhumme miestä enemmän kuin yksi vaimo. Joo. Jumala siunatkoon, täällähän on tietäviä ihmisiä. 52 lasta. Osama Bin Ladenilla on 52 lasta. Yksi mies, yksi perhe, 52 lasta. Tajuatko sinä, mitä se merkitsee, kun muslimit tulevat kunnallispolitiikkaan? Ja yhtäkkiä heillä on tämä määrä lapsia, jotka varttuvat ja oman sielunsa autuuden tähden, että eivät menettäisi paratiisia, niin äänestävät omiansa. Helsingissä on kummallista evankeliumistyötä käynnissä, kun nousee rautatieasemalla metrosta.
ei voi olla törmäämättä näihin turbaanipäisiin veikkoihin, jotka tulevat ja kysyvät, että ainoan oikean elävän armollisen Jumalan nimessä, etkö sinä tahtoisi olla tekemässä Suomea paremmaksi? Jaha, millä tavalla? Pistä nimesi tähän näin. Olemme perustamassa islamilaista puoluetta Suomeen. Pyrimme saamaan jo seuraavissa vaaleissa kunnallispolitiikkaan islamilaisen puolueen edustaja ja joka tapauksessa eduskuntaan seuraavissa vaaleissa yhden islamilaisen edustajan. Tiedätkö sinä, että kristillisdemokraatit Ruotsissa ovat joutuneet sen tosiasian eteen, että heidän listoiltaansa on valittu ainakin 3 muslimia kunnallispolitiikkaan kristittyjen sijasta. KD:n listoilla Ruotsissa. Muslimeja. Koska laki vaatii antamaan mahdollisuuden Ruotsin kansalaiselle olla esillä vaaleissa. Ja muslimi tulee ja hän sanoo, että niin, minä jaan nämä teidän periaatteet, raittius ja avioliitto ja ei avioeroa ja kaikkea tämmöistä. Minä jaan kaikki nämä periaatteet, päästäkää minun listoille. On pakko päästä. Jossakin pienessä kaupungissa, jossa on 2000 äänestäjä, niin nämä suuret perheet, joilla on 10 lapsia, pistävät äänet liikkeelle. Ja siellä on muslimi KD-listoilla rukoilemassa Allahia, lukemassa Korania, valmistamassa muslimien maailman vallankumousta kristillisdemokraattien puoluelistoilla Ruotsissa. Eikö jossakin ole jotakin kummallista? Mutta Magogin maassa on Gog. Hänen jalkansa ovat siellä tukevasti tällä hetkellä. Meillä on 10 minuuttia aikaa. 10 minuuttia. Sanko sisko pyytää sinulta apua, sinä otat minun kelloni ja katsot sitä ja sanot, kun 10 minuuttia on mennyt. Sinä olet rohkea näköinen tyttö ja minä uskon, että sinä et pelasti minua, vaikka minä voisin kulkea sinä vähän pelottavana sinun edessäsi. 10 minuuttia. Jossakin tässä näin on Korani. Ja tiedätkö sinä, että Koranissa on useampia profeetioita Gogin sodasta? Minä luen, saanko pyytää pitämään? Minä luen Koranista profeettojen suurasta luvusta 21. Ja kestää 96 eteenpäin. Kun Gog ja Magog on avattu, ja ne tulvivat joka kummulta, ja tosi lupaus lähenee täyttymistään. Mikä se on muuten, tuo tosi lupaus? Se on Muhammedin ja islamin Jeesuksen ilmestyminen Jerusalemiin. Islam uskoo, että Jeesus ei kuollut ristillä. Hän on taivaassa, niin hän tulee sieltä takaisin. Ja kun hän tulee, niin hänellä on kädessänsä Muhammedin pyhä miekka. Ja hän asettuu Jerusalemin temppelivuoren tuntumaan. Muhammed on vähän taustalla hänen opettajansa. Ja sitten ensimmäiseksi Jeesus kysyy, miksi nämä ristit ovat täällä minun ympärilläni? Ja nopeasti kaikista kirkoista, ja niitä on Jerusalemissa paljon, niin kuin tiedätte, kaikista näistä kirkoista hävitetään ristinmerkit. Katoilta, alttareilta, kaikkialta. Sitten hän kysyy, ketkä kristityt eivät ole vielä alistautuneet islamille? Jos löytyy sellaiset, jotka eivät ole, eivätkä tahdo,
niin Jeesus kehottaa tuomaan heidät kaikki eteensä. Ja Jeesus tällä Muhammedin käyrällä miekalla katkoo pään jokaiselta kristityltä, joka ei vaihda uskoansa muslimiksi. Sitten on juutalaisten vuoro. Islam uskoo, että kun juutalaisia on kätkössä esimerkiksi puitten takana tai kivien takana, niin puut ja kivet alkavat puhua ja huutavat sinne Jeesuksen suuntaan. Täälläkin on yksi juutalainen. Ja niin hänet tuodaan ja raahataan esille ja Jeesus katkoo näiden juutalaisten päät. Se on islamilaisen eskatologian viimeisten aikojen opin yksi kohta. Näitä kohtia on toista kymmentä. Tässä on lyhyesti todettuna yksi niistä. Ja tällaiseen liittyy Gogin sota Koranin mukaisesti. Ennen kuin Gog ja Magog on avattu ja ne tulvivat joka kummulta, siis Gogin ja Magogin liittolaiset, nämä armeijat, jotka Hesekiel mainitsee, ne tulivat joka kummulta kohti Jerusalemia. Ja tosi lupaus lähenee täyttymistään. Silloin uskottomien silmät tuijottavat apposen auki. Ja he sanovat, voi meitä, me emme piitanneet tästä, vaan teimme väärin. Te ja ne, joita te palvoitte Jumalan lisäksi, olette helvetin soraa. Sinne teidän on laskeuduttua. Se on Koranin mukaisesti Gogin ja Magogin sodan tarkoitus. Helvetin kuilut avataan kristityille ja juutalaisille. Ja tämä sora-sana muuten. No en vitsi sanoa, mikä sana se on. Pistätkö tuon paikalle? Kuuntele toista lainausta. Minä en näitä kovin monta ota, mutta paljonko on aikaa, sisko? 20 minuuttia. Mitäs oppia sinä edustat? 5 minuuttia, no kiitos, nyt se kuulostaa oikeammalta. No niin. Minä luen luvusta 18, joka nimetään Luolan suura, jakeesta 94 eteenpäin. En lue aivan kaikkia sanoja, mutta tämä olennainen tulee, koska tämä teksti on muuten liian pitkä luettavaksi 5 minuuttia. He sanoivat, Gog ja Magog aiheuttavat turmiota maassa. Jos saisit meiltä veroa, rakentaisitko muurin niirinä meidän välille? Hän vastasi, en ota veroa, sillä se mitä Herrani minulle antanut on parempi. Auttakaa minua kaikin voimin, niin minä teen padon teidän ja niiden välille. Tuokaa minulle rautaharkkoja. He toivat niitä, kunnes ne nousivat vallien tasalle. Siis kysymys on siitä, että rakennetaan muuria ei-muslimien ja Gogin ja Magogin joukkojen välille. He toivat niitä, kunnes ne nousivat vallien tasalle. Silloin hän sanoi, puhaltakaa palkeilla. Näin he tekivät, kunnes hän oli saanut kasan hehkumaan. Silloin hän sanoi, tuokaa minulle pikeä, niin kaadan sen raudan päälle. Kun muuri oli valmis, Gog ja Magog eivät pystyneet nousemaan sen yli, eivätkä kaivamaan siihen aukkoa. Kaksisarvinen sanoi, tämä on minun Herrani armo, kun Herrani hetki koittaa, hän antaa muurin sortua tomuksi. Herrani lupaus on tosi. Tämä Herra on Allah. Siis muuri, joka pidättää Gogin joukkoja hyökkäämästä. Eräänä päivänä Allah antaa sen sortua ja silloin alkaa Gogin hyökkäys. Ja nyt kuuntele. Sinä päivänä me jätämme heidät tungeksimaan toistensa seassa, ja kun pasuunaan puhalletaan, me kokoamme heidät yhteen. Ja sinä päivänä me näytämme helvetin silmästä silmään uskottomille, jotka eivät nähneet, eivät kuulleet, eivätkä kyenneet muistamaan minua, siis Allahia. Kuvittelevatko uskottomat, siis kristityt ja juutalaiset, voivansa ottaa palvelijoitani suojelijoikseen minun asemastani, me olemme valmistaneet uskottomille sijan helvetissä. Tämä, rakkaat, on islamissa, Magogin maassa, Gogin ja häneen liittoutuneiden joukkojen päämäärä. Sota, tuho
joka hävittää juutalaiset, joka hävittää kristityt, joka hävittää kaikki muut uskonnot ja niiden edustajat. Jäljelle jää ainoastaan islamilainen maailma, taikka ne, jotka ovat suostuneet niin sanotun veroja maksavan orjaluokan jäsenyyteen, vaikka eivät ole kääntyneet islamiin. Tämä on Gogin sanan suunnitelma. Ja ajattele uudestaan tuon hetken verran, mikä meillä on aika. Ajattele uudestaan tuota ihmeellistä asiaa. Pelkästään geograafiset, maantieteelliset tekijät tuntuvat vaikuttavan siihen, että meidän ei tarvitse Suomen niemellä ajatella, että Jumala olisi säätänyt Suomen niemeä ja elämää täällä kuulumaan Gogin alaisuuteen. Jumala on säätänyt tämän. Mutta Jumala kunnioittaa meidän vapauttamme. Jos me teemme tyhmän valinnan, jos me myymme kansamme, maamme, uskomme tulevaisuutemme, valinta on meidän. Mitä sinä valitset?